miksi koulussa on niin tiukat säännöt? No varmaan tietysti, kun siellä on paljon ihmisiä, niin ajatellaan, että jotta kaikilla olisi siellä niin kuin mukavaa ja turvallista, niin on sääntöjä. Mutta tietenkin se, että kuulostaa aika huolestuttavalta, että jos siellä on niin tiukat säännöt, että olisiko teidän koulussa sitten kuitenkin NS-keskusteluvaraa siitä, että mitkä säännöt on tarpeellisia ja mitkä ei. Että tavallaan semmoiset, jotka on niin kuin turvallisuuden kannalta tai sitten semmoisen, että kaikilla olisi tavallaan viihtysää siellä, niin ne on musta hyviä sääntöjä, mutta sitten jos on semmoisia sääntöjä, jotka on vaan niin kuin, ei saa pitää pipoa päässä, niin se nyt on vähän niin kuin mun mielestä turha. Joo. Eli miksi koulu kestää kauan? Tarkoitatko se monta vuotta vai monta tuntia päivässä? Aika siis, kauan, niin monta tuntia. Mitä? Monta tuntia. No tietysti, kun toisaalta halutaan, että te oppisitte paljon, että teillä olisi niin kuin eri aineita ja aikaa siihen, että se ei ole niin kuin ehkä sillä että nyt vaan nopeasti chap tehokkaasti, niin että olisi tietyllä tavalla aikaa myös pureskella sitä tietoa. Että monestihan opettajat on sitä mieltä, että semmoisia niin kuin uudenlaisia jänniä juttuja on vaikea tehdä, kun sitä aikaa on liian vähän. Mutta toki sit, jos tuntuu, että siellä on kauheasti tyhjäkäyntiä, että pitää vaan niin kuin olla siellä sen takia, että siellä pitää olla, niin sit sitä aikaa ehkä käytä hyödyksi. Ja sit se, mikä mun mielestä on huono, on, että koulu alkaa niin aikaisin, että se voisi alkaa 9 nuorten kohdalla. Ihan pienten lasten kohdalla se on parempi, että se alkaa aikaisin, että vanhemmat saa tuupattua lapsensa sinne kouluun ennen kuin menee itse töihin. Mutta että kun on tutkittu, niin nuorten niin unirytmihän muuttuu, että nuorille se, että koulu alkaa 8, niin on niin kuin teidän aivojen kannalta tosi hankala. Teidän aivot ei ole yhtään vielä hereillä siihen aikaan, niin siinä mielessä olisi parempi, että sieltä aamusta nipistettäisiin tunti. Toki sit se helposti tarkoittaisi, että siellä vähän pidempään iltapäivällä, mutta sekin voisi olla ehkä parempi se hirveä aamuherätys. Yeah. Voiko kouluun tulla parempi kouluruoka? Tätä kouluruoka-asiaa, kun mä en tiedä, mun täytyy sanoa, että mä en ole vuosikausia syönyt kouluruokaa, että mä en tiedä, onko se niinku pahaa, mutta ilmeisesti se ei ole ihan kaikkien mielestä hyvää. Kyllä mä tietysti toivoisin, että se olisi sellaista, että se olisi nuorten mielestä hyvää. Ei se varmaan niin kuin ole teidän herkkuruokaa ehkä, mutta että reseptit olisi sellaisia, että ne niin kuin oikein tehtynä maistuisi. Ja sitten tietenkin se, että olisi niin kuin hyviä ainesosia, koska ruoka, vaikka olisi hyvä resepti, niin se ei ole hyvä, jos siihen käyttää niin kuin huonoja aineita. Mutta mä en tiedä, että onko se on enemmän ongelma se, että ne on niin kuin tylsiä ruokia, että reseptit on huonoja vai että aineet ei ole niin kuin riittävän hyviä. Nythän on yritetty tämmöisiä kouluruokaraateja ja muita, että tavallaan ottaa oppilaita mukaan siihen ruokalistan suunnitteluun. Mutta tietysti täytyy sanoa, että se rahasumma, joka siihen kouluruokaan käytetään, niin on aika pieni. Että se on niin kuin sekin tietenkin rajaa sitä, että minkä tasoisia herkkuja siellä voi olla. Kiitos. Kiitos.